Milloin face reveal? Ehkä joskus, tai ehkä ei koskaan. Jostain syystä tämä on tyyli jokaisessa videossa kysytyin kysymys. Mä tavallaan haluaisin face revealta, mutta tavallaan en. Koska jos olisikin huono päätös, niin paluuta vanhaan ei enää olisi. Onks sä se Mr. Rockis? Totta kai mä oon. Me kuulostetaan täysin samalta, tehdään samanlaisia videoita ja meillä on jopa sama nimi. Joten kyllä mä oon Mr. Rockis. Ei! Vaan mä olen rookeri. Missä videot? Viimeisen kuukauden aikana mä oon vaan tryhinyt PvP:tä, enkä oo keskittynyt kauheasti mihinkään muuhun. Anteeksi. Ja se uudaa!